Noin. Tervetuloa Kurjenmarjan keitosten 25. jakson pariin. Nyt on 30.12. loppuvuotta 2018. Mennään kovaa vauhtia. Tosi mukavaa, että oot päässyt mukaan, vaikka mulla on ollut tässä nyt parin kuukauden tauko. Kuvaamistauko paljon niistä syistä johtuen, mitä viime jaksossa kerroinkin, että on opiskellut ja on koiranpentua ja muuta tällaista, mutta ne on kuultu jo ja ne on mennyt. Mutta tosi hienoa, että olette tullut kuitenkin siitäkin tauostakin huolimatta taas mukaan katsomaan. Ja 333 tilaajaa oli, eli lisää on tilaajia taas tauosta huolimatta vähän tullut. Ja tervetuloa kaikille uusille ihmisille. Mulla oli ajatusta kuvata pitempää jaksoa, jossa mä kertoisin enemmän itsestäni, mutta kun tää tauko on ollut niin pitkä ja mä halusin nyt päästä vaan jotain kuvaamaan, niin mä päätin, että mä kuvaan tällaisen nopean, lyhyen jakson tähän. Ja mietin vähän sitä, että miten sitten jatkossa näitä jaksoja kuvailen, että yritänkö tehdä niitä pitempiä jaksoja kerta kuussa vai tekisinkö lyhyempiä useammin vai lyhyempiä kerta kuussa vai miten mä saan kuvattua, mutta yritän kuitenkin saada jonkunnäköistä kuvaustahtia aikaiseksi. Mulla on ihan silmälasit ihan tuhnuset, mutta ei välitetä siitä, pyyhkästään vähän tohon huipuun. Mä oon Paula, eli Kurjenmarja. Tuolla sosiaalisessa mediassa, Instagramissa löytyy nimellä Kurjenmarja ja Ravernystä löytyy nimellä Kurjenmarja. Ja mä toivon, että mun ääni kuuluu. Jos ei kuulu, niin sit mä joudun taas kuvaamaan uudestaan. Mut mä oon tällaisella kivalla koskipaikalla, josta löytyy tällainen aika kiva kuvauslokaatio, niin mä päätin tässä kuvata autotiekin vielä tuossa vieressä. Mutta mä yritän puhua niin kovaa, että se kuuluisi tämän muun kohinan yli. Mulla on 2 valmistyötä esiteltävänä ja 1 keskeneräinen. Muita keskeneräisiä mä en nyt ottanut mukaan. Sitten pikkusen muita höpinöitä. Mutta hypätään saman tien kyytiin. Eli aloitetaan tästä valmista, mikä mulla on tässä täällä. Tää mulla oli silloin viimeksi 2 kuukautta sitten kesken. Eli tää oli tosta uusimmasta. Kyllä. Uusimmasta laineesta, eli laine 6. Se Elfriede huivi. Ja tämän mä tein tohon Tour de Shawlin ensimmäisen kuukauden huiviksi, eli lokakuun huiviksi. Ja tää on tehty Novitan Ecocottonista. Tää on aika tällainen raskas. Ja mä en tehnyt ihan niin pitkää tästä loppuosiosta kuin ohjeen mukainen oli. Eli langan riittävyyden mukaan. Ja sitten joo. Tää oli kiva neulo, kiva pitsihuivi, paksu lanka, paksut puikot, olisiko mulla ollut tässä 5 puikot vai 4 puolikkaat. Ja hyvä ohje, joku moka muu siellä kävi, mutta sen mä jätin, mä en jaksan purkaa. Tää on aika kiva tämmönen, jos mä saan sen täällä, tämmönen reilu huivi, joka toimii kyllä ihan hyvin tällä kaulalla, etenkin sit just jos on tälleen on niinku villapaita päällä, varmaan niinku keveämmällä toimii paremmin, kun ei ole niin kylmä. Tai sitten tosiaan mä oon käyttänyt tätä sisällä aika paljon tälleen hartioilla. Et tää ei oo mikään ihan älyttömän lämmin, koska tää on puuvillaa eikä villaa. Mutta kuitenkin ihan niinku mukava tällainen hartian lämmittäjä. Ei mitään hajuu, paljon tähän meni lankaa, laitan jos muistan. Mutta mun mielestä oikein mukava työ ja oon tähän tyytyväinen. En nyt muista edes kenen suunnittelijan tää oli, mutta tosiaan löytyy sieltä laine 6. ja aika moni tätä on nyt sitten neulonutkin tai aikonut neuloa. Ja suosittelen kyllä ohjetta. Tää on ollut jo jonkun verran käytössä. Mä en tätä mitenkään pingottanut, mä vaan höyrytin kevyesti. Ja se mun mielestä riitti tälle. Tää voi ehkä joskus kastella ja vähän pingottaa, jos tuntuu siltä, mutta toimii hyvin näin. No sit mulla on toinen huivi, joka on sitten marraskuun Tour de Shawlin huivi, jonka mä sain viimeinen pingotettua, siis tässä pari päivää sitten. Tää on ollut näin kauan pingottamatta.
koska koira. Eli mä en oikein saa mihinkään pingottumaan nyt näitä asioita, koska koira varastaa kaiken. Tai siis mä voin päiväksi laittaa sängyn päälle, mutta jos ei päivän aikana kuiva, niin mä en niin saa siirrettyä sitä mihinkään. Niin mutta tosiaan Tour de Saaliin meni marraskuuhun tämä. Ja tämä on sitten taas Laine ykkösestä. Ja tämä on toi Steven Westin Carter Goodness huivi, jonka minä tein jämälangoista. Tää on ihanan iso. Ja tosiaan nyt vasta sain sen pingotuksesta, että nyt vasta pääs näkemään, että kuinka iso se oikeasti onkaan. Näin kun me se täältä asetellaan jotenkin, mä en oikein testailu vielä, että miten tää oikein asettuu sitten kaulalle, mutta aika mukavan oloisesti tuntuu asettuvan. Tää on tehty pääasiassa merinoista, eli tässä on tosiaan jämälankoja, tässä on aika paljon malabriko, shokkia ja sitten tässä on Heritage Silkin, siis Heritage Silkkiä, Cascade Yarnsin Heritage Silkkiä. Sitten on muutamia muita jämälankoja. Ja mä tein tosiaan tolleen satunnaisesti raidottaen tätä juttua, eli en raidotusta ja muuta en tehnyt ohjeen mukaisesti, mutta muuten tein ihan pikkusen jäi vajaaksi, eli mun loppulangat taas tässäkin sopivat langat kesken, niin muutaman kerros tuolta lopusta jäi, mutta ihan riittävän iso tuli näinkin. Tästäkään en nyt muista painoa, mutta sen muistan, että kun marraskuun Tour de Saulin yhtenä haasteena oli se päälle 1300 metriä lankaa, niin menikö mulla tähän 1200 metriä tai jotain sellaista. Vai 1100 metriä. Mut kuitenkin jäi vajaaksi siitä haasteesta. Mutta mikä se toinen haaste nyt sitten lienikään? Epämääräisen mallinen huivi, niin sitä tää nyt ainakin on. Tässä on toi liehukekin tuossa keskellä, niin on epämääräisen mallinen. Mutta ihan kiva, saa nähdä tosiaan miten se asettuu ja tuleeko se itselle käyttöön vai keksinkö mä sille jonkun sijoituspaikan. Se on ehkä ihan niin kuin mun värinen varsinaisesti. Mut siinä oli mun valmiit työt ja itse asiassa siinä oli oikeesti mun valmiit työt, eli mitään muuta ei ole valmistunutkaan. Kesken on tosiaan muutakin, mutta esittelen nyt sitten vaan yhden huivin lisää. Sori, tää menee vähän tälleen pikakelauksena. Ei mitään. Eli keskeneräisenä, eli joulukuun Tour de Saul haasteeseen mulla on menossa joulukalenterihuivi. Eli Sanema Knitsin tää joulukalenteri huivi, jossa mulla periaatteessa niin kuin viimeinen vihje, näin päin, viimeinen vihje vielä puuttuu. Ja sitten vielä otetaan vaikka tuolta kiinni. Näin. Eli mä teen tätä arvetasta. Ja tää tulee tosiaan se joulukuun haasteeseen, eli 4 eri väristä lankaa tai 4 eri lankaa täyttyy tässä. Eli arvetta on kaikki. Toi tummaharmaa, keskiharmaa, vai vaaleanharmaa, keskiharmaa ja sitten on nää on 8 värillä värjättyä, toi vihreä ja keltainen tossa itse värjättyä. Ja mulla tosiaan suurin piirtein viimeisen vihjeen verran puuttuu. Mä vähän mukailen varmaan sitä viimeistä vihjettä ja täällä on muutenkin, värit ei ole ihan silleen niin kuin ohjeessa, mutta ei me välitetä siitä. Ihan kiva neulos. Mä en nyt ole ehkä ihan älyttömästi innostunut, mutta toisaalta tää oli ihan sopivan simppeliä neulottavaa tähän niin kuin joulun alle. Mä olin niin toivonut, että tää olisi ollut jouluaatton valmis, että mulla olisi ollut loppukuun aikaa neuloa mun keskeneräistä paitaa, mutta ei valmistunut ja nyt sitten joudun tänään ja huomenna pitää kauheata kiirettä, että saan tän valmiiksi siihen Tour de Sauliin ja tän vuoden neulomukseksi vielä. Mut ihan jees, mä esittelen sen sit paremmin kun se on valmis seuraavassa jaksossa. Ja joo, siinä oli mun tän kerran neulomukset, mitä esittelen tosi nopeasti. Sitten mä vähän tein shoppailuja, kun ostin noin arvettaa jouduin tilaamaan lisää, niin tilasin sitä Titityystä ja sit ostin itselleni vihdoin ja viimein tän Sweaterstonein. Ja
mä oon vähän kokeillut itse asiassa tähän paitaan toiseen hihaan. Mut mä en oo ehtinyt vielä, niin mun on ollut tarkoitus käydä kaikki mun paijat läpi, mutta oon kyllä oikeesti aika tyytyväinen tähän ostokseen, että hienosti pöllyä. Mut tosi hyvin tällä niin lähtee nämä nypyt. Nypyt menee ja tulee siisti pinta. Täytyis vaan tosiaan joku mukava ilmaku ois, niin pihalla tehdä, koska tätä ei viitti sisällä tehdä. Sitten tätä nöyhtää on joka puolesta, paitsi tästä lähtee vähän kivimujuutosta. Mutta Sweaterstone on hommattu ja käytössä. Ja sitten mä ostin pitkään haaveiltua, niin tosin mä olisin halunnut niitä kuparin värisiä, mutta niitä ei ollut, niin ostin näitä lampunmallisia silmukkamerkkejä, niin mulla on nyt tällaisia Ilosen kirjavia, en tiedä näkyykö ne sinne asti ollenkaan, mutta semmosia hommasin. Sitten vähän vielä tulevaisuuden suunnitelmista. Eli Tour de Sol jatkuu vielä 3 kuukautta. Ja mulla olisi nyt sitten tammikuun haasteena oli pitsi ja ohut lanka. Leisvahonen lanka ja pitsi. Niin mulla olisi nyt sitten tarjolla 1100 metriä 100 grammassa 100% kashmiria. Ilun värjäämää lankaa, handun lankaa vuodelta 2009. Ja sitten on Rouva Silmusolmun käsin värjättyä mohair-silkkiä. Tässä oli 210 metriä 25 grammassa. Tällainen musta, missä on vähän valkoista, ja tässä on mustaa, valkoista ja kevään vihreätä. Ja näistä olisi nyt sitten tarkoitus tehdä joku pitsihuivi tai pitsiä sisältävä huivi. Ideoita otetaan vastaan. Mulla on kaikennäköistä ollut mielessä, mutta mä en ole oikein saanut ajatuksesta kiinni. Ehkä mielellään jopa niin, että jo osittain, siis tätä ei ole nyt kuin tää 400 metriä ja tätä on 1100 metriä. Mä en välttämättä halua 1500 metriä neuloa, eli että me neulon kaikki erikseen, mutta tätähän ei ole pakko käyttää kaikki. Mutta tää on tosi ohut lanka. Jotain pitäisi keksiä. Antakaa mulle ideoita, mitä mä teen näistä. Kyllä mä vielä keksin. Ehkä. Mutta siinä oli mun kaikki työt ja muut. Suunnitelmiahan nyt on vaikka kuinka kauheasti. Ideoita on vaikka kuinka kauheasti. Mutta jätetään ne toiseen kertaan. Katsotaan, jos tää toimisi tämmönen lyhyempien jaksojen kuvaaminen, jota ei tarvitsisi editoida sit niin hirveästi. Mutta tosi paljon kiitoksia, kun olit mun seurana. Mun täytyy vähän pukea päälle, koska tässä on kylmä. Mä lähden vähän kuvailemaan koskea ja jokea tohon taustalle. Ja oikein hyvää uutta vuotta kaikille. Iloisia päiviä tulevalle vuodelle ja toivottavasti nähdään pian. Moikka!